ensimmäisessä maajoukkueillassa käsiteltiin ravitsemusasioita, ja siitä on myös tallenne katsottavissa. Nyt jälkikäteen linkki löytyy sieltä Jarkon laittamana liiton sivuilla. Ja tällä kertaa tänä torstaina aiheena maajoukkuehuollon kertauksia ja huomioita tärkeistä säännöistä ja asioista kilpailun kannalta. Nämä on isolti nyt esimerkiksi Mats Finneltä ja Mattilan Kaelta sekä laajemmin maajoukkuehuollolta ja valmennusvaliokunnalta esiin nousseita ajankohtaisia täsmennyksiä yksittäisiin sääntöihin tai muuten vain kilpailemiseen liittyviin teemoihin, joita koettiin, että on tässä vaiheessa hyvä kertailla nyt, kun tämän vuoden kilpailut alkaa hiljalleen arvokisakalenterin osalta olla käytynä, lukuun ottamatta muutamia kilpailuita, ja urheilijat alkaa valmistautumaan tuohon seuraavaan vuoteen 2025. Joten osa näistä varmasti on sinulle juuri ajankohtaisempia ja osa taas ei, mutta nämä on kaikki sellaisia, joita tänä vuonna on tuolla maajoukkueen reissuilla tai WhatsApp-ryhmissä tai sitten kilpailujen aikaisissa keskusteluissa kerrattu ja käyty läpi, niin ajateltiin, että siellä saattaa sitten tulla kuitenkin semmoisia yksityiskohtaisia täsmennyksiä, mitä on syytä käydä myös yhteisesti, niin vähennetään sitä hämmennystä sitten siellä kisapaikalla ja kaikki pystyy toivottavasti parhaaseen omaan suorituksensa. Nämä on jaettu nyt muutamaan diaan, joista osa koskee kilpailua edeltävää aikaa ja osa sitten taas sitä kilpailun varsinaista kilpailuhetkeä siis siellä kisapaikalla. Tässä mä nostaisin nyt erityisesti esiin tämän penkkipunneruksen uuden, taisi tulla 23 vuoden alusta jo käyttöön, mutta edelleen hieman hämmennystä herättäneen syvyysstandardin sieltä säännöistä sekä sitten kyykyn syvyysstandardin, eli näiden kanssa jonkun verran edelleen tulee hämmennystä tuolla maajoukkuetoiminnassa ja huollolta tuli toivetta, että jokainen urheilija kertaisi sieltä sääntökirjasta sekä sitten esimerkiksi jonkun tuomarikortin haltijan kanssa, että mikä se riittävä syvyys sille nostolle on. Aika paljon on noussut esiin sellaisia tilanteita, että treenikaverien kanssa esimerkiksi ollaan tarkasteltu niitä kyykyn ja penkin syvyyksiä ja ajateltu niiden menevän läpi, mutta sitten kilpailussa tuleekin yllätyksenä, että se täytyykin olla vielä hieman alemmas. Ja monesti nimenomaan tietysti näin päin, että treeneissä tulee helposti ajateltua hieman turhan optimistisesti, ja sitten kilpailussa tuleekin ikävä yllätys. Eli sieltä sääntökirjasta sekä sanalliset että kuvalliset tarkat ohjeet niihin syvyyksiin, ja sen lisäksi, jos on jotain epäselvää, niin oman alueen seurasta saattaa löytyä semmoisia, kenellä on vielä enemmän asiantuntemusta tai kokeneemmilla urheilijoilla tai tietysti sitten tosiaan tuomarikortin hallitsevilla tuomareilla löytyy sitten asiantuntemus arvioida sitä vielä henkilökohtaisesti. Videolta voi olla myös vaikea välillä arvioida sitä samalla tavalla kuin mitä sitten livenä, niin pyytää vaikka apuvoimia sitten omiin treeneihin välillä katsomaan, että ne standardit varmasti tulee täyttyneeksi. Ja ylipäänsä, kun tässä dioissakin käydään joitain näitä yksittäisiä sääntöjä ja muistutuksia läpi, niin on tietysti syytä käydä se sääntökirja kertaalleen ihan kunnolla läpi, että tuntee suurimman osan niistä säännöistä ja muistaa ne, mutta sen lisäksi toki joka vuosi käy, jos sinne tulee niillä punaisilla painatuksilla jotain muutoksia tai täsmennyksiä, niin on sitten itsekin aina kartalla niistä muutoksista jo ennen kuin se urheilu- ja kilpailutilanne on päällä.
No sitten mitä muuta erityishuomioita sitä kilpailua edeltävältä ajalta, niin muista varata riittävästi evästä sekä ruokaa että nestettä siihen matkustusvaiheeseen mukaan. Ja huomioi erityisesti, että ei ole kovin tavatonta, että lennot ja matkat peruntuu tai siirtyy sinne kisapaikalle mentäessä. Riippumatta siitä, vedätkö painoa puntarille vai et, niin tämmöinen joku muutamasta tunnista jopa vuorokauteen lentojen ja matkanteon pitkittyminen tai siirtyminen saattaa yllättävän paljon hankaloittaa sitä nesteytystä ja niin kuin energiatasapainoakin siinä kilpailu alla, jolloin tähän voi olla syytä varautua. En kuitenkaan muuttaisi siinä syömisessä ihan hirveästi mitään verrattuna siihen sun omaan normaaliin rutiiniin. Ja siitä syystä ne omat eväät on lähtökohtaisesti hyvä idea, koska siellä missä oletkaan lentokentällä toisessa maassa esimerkiksi ja lennot vaikkapa vaihtolennolle peruuntuu tai siirtyy, niin voi olla, että et saa sieltä sitten ostamalla kuitenkaan ihan niin hyvää evästä tai vaikkapa vatsan toiminnan kannalta niin fiksuja valintoja, mitä sitten normaalisti, ja se saattaa häiritä tietysti sitten sitä kilpailua ja kilpailuun valmistautumista. Ilmasta kilpailua asialla ei varmaan olisi niin väliä, mutta minimoidaan kaikki tämmöiset yllättävät muuttujat aivan siinä kilpailun alla. Ja toki koskee syömistä, mutta kaikkea muutakin, eli ei ole suositeltavaa muuttaa mitään radikaalisti harjoittelussa tai muussakaan olemisessa, nukkumisessa tai missään ennen sitä kilpailua suhteessa normaaliin, ellei ole ihan välttämätöntä. Eli yritä pitää olosuhteet mahdollisimman samanlaisina kuin harjoituksissa ja kotona niin pitkälle kuin mahdollista. Tietenkin huomioiden sen, että jos vaikkapa kisareissu on edessä, niin totta kai siinä niitä muutoksia on välttämättäkin jo jonkun verran. Mä oon tuohon kuvakaappauksena vielä ottanut sieltä suomenkielisistä säännöistä, mutta ajatus tosiaan, että kertaa ne säännöt aina tasaisiin väliajoin läpi, ja jos on jotain pieniäkin epäselvyyksiä siinä, että kuinka sitä kyykyn syvyyttä tai penkkipunneruksen syvyyttä tuomaritasolla arvioidaan, niin se on hyvä tarkistaa vähintäänkin sieltä säännöistä tai sitten jonkun asiaan vielä perehtyneemmän kanssa. Voimanostoliitolta varmasti saa myös siihen tarkennuksia ja apua, jos ottaa sähköpostilla yhteyttä ja joku asia epäilyttää. Noin. No mitä muuta ennen kilpailua? Olosuhteet vaihtelee kilpailupaikoilla hyvinkin paljon. Eli riippuen kohteesta, ilmasto yleisesti sekä sääolosuhteet sillä hetkellä saattaa vaihdella hyvinkin rajusti. Suomalaisille urheilijoille tämä monesti liittyy esimerkiksi sen kohteen lämpötilaan ja kosteusprosenttiin. Suorituskyky tykkää jossain määrin semmoisesta sopivasta lämpötilan noususta, kun puhutaan voima- ja nopeuslajeista, mutta jossain menee kuitenkin se leikkauspiste. Sitten kun on tosi kuuma ja kosteaa, niin se ilmanala kääntyy pikkuhiljaa sitten sitä suorituskykyä vastaan. Ja etenkin kun me ollaan kaikki lähtökohtaisesti totuttu aika viileisiin olosuhteisiin ja kuiviin olosuhteisiin, niin suosittelen varautumaan niihin keleihin siellä kisapaikalla. Jonkun verranhan etukäteen siihen keliin voi totutella sillä tavalla, että saapuu riittävän ajoissa kisapaikalle. Tämä on toki myös budjetti- ja resurssikysymys, eli aina se ei ole mahdollista, kun ei tehdä urheilua ammatikseen. Mutta mahdollisuuksien puitteissa semmoisiin kuumiinkin olosuhteisiin pystyy hieman totuttelemaan. Ja ainakin sitten omilla valinnoillaan ja toiminnallaan siellä kisapaikalla pystyy aika paljon vähentämään sen helteen tai kuumuuden ja kosteuden vaikutuksia. Et käy ennen kilpailuita esimerkiksi pitkillä kävelylenkeillä, oleskele suorassa auringonpaisteessa ennen kilpailua ja sillä tavalla sitten kuluta kaikkia energiaa ja altista sitä elimistöä niin kuin ylimääräiselle kuormitukselle. Totta kai myös ihan yhtä lailla kylmyys ja kylmät olosuhteet saattaa vaikuttaa, mutta ehkä tyypillisesti
maajoukkuetoiminnassa, niin monesti ne helleolosuhteet on vielä ne vaativammat, etenkin suomalaisille tottumuksen puolesta. No sitten kannattaa olosuhteista myös tarkistaa vielä, että mikä on paikallinen valuutta, onko hyötyä kenties vaihtaa vähän rahaa, kelpaako kortti joka paikassa vai onko mahdollista, että kun tarvitkin akuutisti eväitä jostain lähikaupasta, niin sitten korttia ei hyväksytäkään maksuvälineenä. Paikallinen kieli, miten tuut kielen kanssa toimimaan, miten liikut paikasta toiseen, onko se helppoa vai vaikeaa, käytätkö jotain apuvälineitä, puhelinta esimerkiksi Google Translatea. Google Mapsista pystyy aika helposti tarkistamaan esimerkiksi kilpailuhotellin ympäröivät lähikaupat ja alueet, että millä tavalla niitä pystyy hyödyntämään edukseen, onko pitkä matka, millä tavalla keli tai olosuhteet kenties vaikuttaa siihen, että miten pääset kaupasta hakemaan evästä. Sitten paikallinen ruoka, minkälaista ruokaa ja elintarvikkeita on keskimäärin saatavissa. Ja tässä painottaisin sitä äskeisen dian pointtia siitä, että ennen sitä kilpailua mä en itse lähtisi muuttamaan liikaa niitä normaaleja rutiineita, vaan pyrkisin syömään myös sen paikallisen ruoan puolesta niin mahdollisimman lähellä sitä, mitä itse syöt kotisuomessa. Ja sitten sen kilpailun jälkeen on mukava kokeilla paikallisia herkkuja ja ruokia ja sillä tavalla minimoida ne riskit sitten ennen sitä kilpailua. No sitten, riippuen siitä, että minkälainen tilanne painon kanssa on menossa, tai tarviiko sitä kisavaakaa, kuinka tarkasti seurailla ennen sitä varsinaista punnitusta, niin saattaa olla joillekin järkevää ottaa oma vaaka mukaan sinne reissuun. Saattaa olla toki, että se ei käsimatkatavaroihin mahdu, mutta jos ruumalaukku tulisi ajoissa perille, niin siitä saattaa olla kyllä hyötyä, että pystyt siellä vähän tarkkailemaan. Ja sitten tietysti kilpailut, kun alkaa, riippuen hieman milloin sun sarja myös sen kilpailun tai turnauksen aikana on, niin voit sitten siellä kisapaikan vaalla käydä tarkistelemassa sitä painoa, mutta hieman kilpailusta ja kisapaikasta riippuen ne kisavaat saattavat olla vähän erilaisia, ne saattaa olla hieman vaihtelevasti käytössä, ne ei aina myöskään skaalaudu tismalleen siihen lopulliseen kisapuntarivaakaan, vaikka tulisikin näin olla, jolloin tähän vaaka- ja punnitusasiaan kannattaa varautua kyllä tarkasti, etenkin jos se oma paino mahtaa olla aika tiukilla ennen sitä lopullista punnitusta. No sitten, nykyään on mahdollista sosiaalisen median ja internetin välityksellä jonkun verrankin seurata, että minkälaisessa kunnossa mahdollisesti se kilpakumppanien harjoittelu sujuu, millä tavalla heidän valmistautuminen menee. Tällä tavalla voi hieman etukäteen kartoittaa, että minkälainen kilpailuasetelma tulee olemaan. Mutta vaikka tässä on positiiviset puolensa, niin vastaavasti aika tarkasti myös katsoisin, että mitä siitä voi uskoa ja kuinka paljon painoarvoa niille kilpakumppanien julkaisuille ja antamalle tiedolle voi antaa, koska osahan saattaa tarkoituksella myös pimittää hieman osaa materiaalista tai antaa hieman valheellistakin kuvaa sen vuoksi, että pelaa sitten tämmöistä taktista peliä kilpakumppaneille etukäteen. Tämä ei ole mitenkään kovin tavatonta etenkään semmoisissa sarjoissa, joissa kilpailu on hyvin tiukkaa. Ja siitä syystä kannattaa toki myös itse miettiä, että mitä siellä sosiaalisessa mediassa paljastaa ennen kilpailua. Sosiaalinen media varmasti nykypäivänä urheilijoille on parhaimmillaan todella hyvä apuväline ja semmoinen keino sosiaalisoida samanmielisten lajia harrastavien urheilijoiden kanssa ja seurata, mitä maailmalla tapahtuu ja pysyä kärryillä lajin liittyvistä asioista, saada semmoista motivaatiota omaan harjoitteluun. Mutta sitten sosiaalinen media on myös aika huono isäntä. Se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Et jos sille sosiaaliselle medialle antaa liian suuren roolin sen oman harjoittelun ja urheilun määrittämisessä ja suunnan näyttämisessä, niin sekään ei ole hyvä. Ja silloin, jos antaa sen sosiaalisen median ja kilpailukumppanien mennä liikaa ihon alle ennen kilpailua,
niin tekivät he sen tietoisesti tai eivät, niin se joka tapauksessa laskee todennäköisesti sinun mahdollisuuksia suoriutua parhaalla mahdollisella tavalla. On hyvä siis muistaa, että mitalit jaetaan vasta siellä kilpailussa suoritusten jälkeen, ei salilla tai somessa ennen sitä kilpailua. Monestihan he, ketkä on jo pidempään esimerkiksi urheilleet ja harrastaneet voimanostoa, niin aika nopeasti huomaavatkin, että monesti kultamitalia ei välttämättä saa se, joka on ollut absoluuttisesti vahvin esimerkiksi salilla treeneissä, vaan se, joka siellä kilpailussa sitten onnistuu parhaalla mahdollisella tavalla olemaan sekä kunnossa että sitten sillä kisapelillä saamaan siitä olemassa olevasta suorituskyvystä sinä päivänä ulos sen parhaan mahdollisen tuloksen ja yhteistuloksen. Eli aina se, joka siellä salilla onnistuu niissä kaikista kovimmissa nostoissa, niin ei välttämättä sitä mitalia sitten viekään. Siitä syystä omallakin kohdalla kannattaa kilpailuun valmistautua realistisella ja riittävän järkevällä suunnitelmalla ja muistaa, että myöskään omalla kohdalla se salilla tapahtuva harjoittelu ja ne treenit ei aina kuvaa todenmukaisesti sitä, että mihin pystyy siellä kilpailussa. Se voi olla sekä niin kuin yli positiivisessa mielessä tai sitten hieman alle sitten negatiivisessa mielessä. Et realismia siihen kannattaa siihen suunnitelmaan ottaa mukaan. Jonkun verran tuolta kilpailusta huomaa sellaista, että urheilijat on hyvinkin tarkasti kartoittaneet sitä kanssakilpailijoiden tilannetta, kaikenlaisia sarjapainoja ja ennätyksiä etukäteen. Ja sitten saattavat jopa yllättyä siitä, että hetkinen, että mitä tämä kaveri ei olekaan tänään paikalla, tai miten hän käveleekin vähän tolleen hassusti, että aloittaakin tosi matalalta. Niin silloin myös itselleen aiheuttaa ihan hirveästi semmoista stressiä ja ylimääräistä murehtimista siihen kilpailu alle, jos lähtee sen sosiaalisen median pohjalta niin kuin liikaa rakentamaan tämmöisiä erilaisia teorioita. Eli kannattaa tosiaan hyödyntää se some siihen harjoitteluun positiivisessa mielessä siltä osin mitä mahdollista, mutta ei anna sille liikaa valtaa. No niin, sitten me ollaan päästy itse kilpailemiseen. Ja sieltä maajoukkue puolto halusi nostaa erityisesti esiin, että yritetään parhaan mahdollisen kyvyn mukaan keskittyä semmoiseen positiiviseen mieleen ja positiiviseen kilpailemiseen. Ja se ehkä kiteytyy tuommoiseen ajatukseen, että keskitytään sillä hetkellä sitten, kun kilpailu on käynnissä, vaikka olisikin kartoitettu etukäteen ja rakennettu kaiken näköisiä taktiikoita kilpakumppanien varalle, niin sillä hetkellä keskitytään sitten vain siihen omaan suoritukseen. Ei vilkuilla liikaa koko ajan kaikkia, mitä muut tekee. Sen voi jättää niille maajoukkojen huoltajille, sen huolehtimiseen ja tilanteen seuraamisen, ja itse keskittyy vaan tekemään kussakin hetkessä aina sen oman parhaan tuloksensa ja saamaan sen parhaan suorituskyvyn sinne lavalle esiin. Siinä on ehkä semmoinen hyvä psyykkisen harjoituksen paikka, että yrittää esimerkiksi, kun saapuu kisapaikalle, niin sitten kun avaa sen kisapaikan oven ja lähtee kohti pukkareita ja tutustumaan siihen lämpiöön, niin siinä ottaa päälle semmoisen vaiheen, että nyt keskitytään vaan siihen omaan tekemiseen ja varmistaa, että huoltajat on kärryillä sitten siitä kilpailutilanteesta muuten. Ja sitten kun kilpailu on käynnissä, teet siellä kyykkyjä ja penkkipunnerussuorituksia 3 kappaletta kutakin itse kilpailussa, niin monelle toimii hyvin sellainen lähestyminen, että pyritään rauhoittumaan itse suoritusten välissä. Siinä voi isossa ryhmässä myös jonkun aikaa kulua ennen kuin se sun oma nostovuoro jälleen sitten tulee kohdalle. Ja harva pystyy pitämään jatkuvasti läpi sen monituntisen kisan niin kovia kierroksia ja semmoista psyykkauksen tasoa, että se ei sitten kääntyisi lopussa itseään vastaan tai ettei energiat yhtäkkiä loppuisi. Eli ladataan ne energiat ja se psyykkaus niihin hetkiin, kun sitä tarvitaan ennen sitä H-hetkeä,
ja sitten pyritään aina välissä myös hieman palautumaan ja rauhoittumaan. Monihan tykkää myös tehdä niin, että ei välttämättä hae sitä kovinta latausta niihin avausrautoihin, vaan ne on valittu varman päälle, niissä tehdään semmoinen tasokas hyvä suoritus, ja sitten se kovin psyykkaus ladataan niihin viimeisiin rautoihin sitten, jossa sitä tarvitaan. Tällöin myös sitten saadaan strategisesti käytettyä niitä meidän energiavaroja. Kilpailupäivään kun tullaan, niin me ollaan varauduttu sinnekin riittävällä määrällä evästä ja nestettä, ja nyt esimerkiksi Mastersien edelliset MM-kilpailut osoittivat sen, että joissain kilpailussa kisapäivät saattaa yllättävästikin venyä ja se aikataulu joustaa, jolloin sä oot heti siellä sitten jo paremmin varautuneiden puolella, jos sulla on vähän ylimääräistä evästä ja nestettä mukana. Toivottavaahan tietysti olisi, että kaikki kilpailut pysyisivät kivasti siinä alkuperäisessä aikataulussa, mutta tämä ei aina kuitenkaan ole sitten sitä lopullista todellisuutta. Ja tässä sama juttu, että kilpailu aikana nesteytys ja evästys olisi sitä itselle tuttua, sellaista, mikä toimii, mitä vatsa sietää, ei tule mitään ikäviä yllätyksiä ja vatsanväänteitä sitten kesken kilpailuun. Telinekorkeudet, kun on otettu ylös, niin siinä semmoista tarkkuutta, että tosiaan eri merkkien ja valmistajien telineiden välillä ne korkeudet ja numeromerkinnät vaihtelee, eli esimerkiksi Roguen tai Elekon kisa telineen välillä et voi mennä niillä tismalleen samoilla numeroilla ulkomuististaa. Ja kyllä mä vaikka olisin tottunut siihen tiettyyn merkkiin, vaikkapa omalla salilla, niin tarkistaisin ne siitä huolimatta hyvin tarkasti siinä kisatilanteessa, koska ikinä ei tiedä, että onko jotain semmoisia pieniä eroja vaikka malli tai joidenkin versioiden välillä, vaikkapa eri vuoden versioiden välillä, niin ei tule sitten ikäviä yllätyksiä siinä kilpailutilanteessa. Semmoinen sääntömuistutus lienee paikallaan vielä kilpailua ajatellen, että meillä on aloituspainoja mahdollisuus muuttaa kaikkiin lajeihin viimeistään 3 minuuttia ennen sen oman ryhmän aloitusta. Eli ennen 3 minuuttia ennen oman ryhmän aloitusta pitäisi käydä vaihtamassa sitä aloituspainoa, jos aikoo ehtiä tehdä sen. Puntarilla on kenties järkevämpää aina ilmoittaa mieluummin hieman konservatiivinen aloitus, hieman se varovaisempi. Jos mietit 2 raudan väliltä, niin maajoukkuehuolto mieluummin puoltaa ajatusta siitä, että ilmoitetaan se hieman matalampi, koska sitten on aina helpompi käydä korottamassa sitä tarvittaessa esimerkiksi sen lämmittelyn perusteella tai muiden aloituspainojen perusteella, kuin sitten jännittää sitä, että tarviiko sittenkin käydä laskemassa tai että kerkeääkö sitten varmasti käydä laskemassa sitä aloituspainoa viime hetkellä. Maajoukkuehuoltajien kanssa toki tilanne monesti on helpompi, koska he on hieman tottuneempia siihen kiireiseen kisatilanteeseen, mutta etenkin jos olet oman huoltajan kanssa matkassa, niin silloin tuosta tulee monesti semmoinen aivan turha ylimääräinen jännitystekijä. Aloituspainoon liittyen muutenkin siis näkisin, että hyvä perusajatus on, että aloitetaan mieluummin todella varmalla raudalla, että jos vaikka se kisatilanne tai kilpailupaikka aiheuttaa jotain pientä muutosta siihen omaan suorituskykyyn, niin ei mene sitten pakka sekaisin liian raskaalla aloituksella. Ja toinen sääntöihin liittyvä muistutus on tosiaan se, että voimanostokisassa vain sitä maastavedon 3. nostoa saa muuttaa jälkikäteen, kun se on ensin kertaalleen ilmoitettu, ja sitä saa 2 muuttaa. Mutta kaikki kyykyn ja penkkipunneruksen korotusilmoitukset ja maastavedon 2. korotusilmoitus, niin ne on lukittuja sen jälkeen, kun sä ne annat. Eli niitä ei voi vaihdella mielivaltaisesti sitten enää, jolloin ne kannattaa toki aika tarkasti miettiä siinä vaiheessa, kun sitä lappua viedään tai huoltajalle siitä korotuksesta ilmoitat. Sen sijaan penkkipunneruskilpailussa, jos ollaan ainoastaan, niin silloin sitä 3. penkkipunnerusta saa myös samalla tavalla muuttaa.
viime hetkellä samalla tavoin kuin sitä maastavetoa voimanostokilpailussa. Mutta voimanostokilpailussa penkkipunnerusta ei saa vaihtaa enää. Eli se kolmaskin nosto, niin se on lukittuna. Ja minimikorotukset voimanostokilpailussa ja penkkipunneruskilpailussa on aina 2,5 kiloa, ellet tee jonkinlaisia ennätys, tämmöisiä niin sanottuja chippauksia siihen ennätykseen. Eli silloin me voidaan mennä 0,5 kilon hypyillä, jos teet korotuksia Suomen ennätyksiin, maailman ennätyksiin, Euroopan ennätyksiin tai muihin, mutta toki niitä täytyy sitten tehdä myös niille osoitetuissa kilpailuissa. Mutta tuosta myös hyvä tarkennus, joka on aiheuttanut välillä epäselvyyksiä, eli tosiaan 2,5 kiloa on se tavallinen minimikorotus, mikä täytyy tehdä. Epäonnistuneen noston tilanteessa, jos et saa aiempaa rautaa ylös, niin silloin toki voi yrittää uudelleen sitten sitä samaa. Tankojen karheudet, samoin kuin telineiden mitat ja säädöt, niin saattaa vaihdella. Ja tankojen karheudethan vaihtelee merkkien ja vuosiversioiden ja sitten sen käyttö kulutusasteen perusteella aika paljonkin. Kilpailussa toki on monesti aika uuden karheat tangot, mutta niidenkin välillä saattaa olla aika paljon vaihtelua, ja sitten siihen tangon pitoon saattaa vaikuttaa myös se ilmanala aika paljon, että suurempi vaikkapa kosteusprosentti saattaa aika paljon vaikuttaa siihen, että kuinka hyvin se pysyy näpeissä. Ja tämä kannattaa sitten siinä kilpailun aikana myös huomioida, että jos olet tottunut maasta vetämään esimerkiksi todella pitävällä ja karhealla tangolla, niin kilpailuolosuhteissa se tanko ei välttämättä ole aina aivan niin armollinen siellä aivan äärirajoilla suorituskyvyn kanssa. No sitten, mikä on etenkin siinä lopullisessa kilpailutilanteessa, kun kilpaillaan saman painoluokan sisällä, ja mikä on tietysti toivottavaa ja semmoinen niin kuin lopullinen tavoite siellä huippupäässä, kun urheillaan, niin siellä olisi syytä tarkistaa se niin sanottu arpanumero, eli lot number, ja sen perusteella päätellä sitä, että mikä se oma nostojärjestys siinä kierroksen aikana on. Eli tuolla onkin säännöistä tuo pieni ote leikattu tuonne laatikkoon, eli nostojärjestys kullekin kierrokselle määräytyy nostajien, siis sille meni sanat sekaisin, kierrokselle määräytyy sen aiemmin valitsemien aloituspainojen mukaan. Ja tällöin sitten, jos kaksi nostajaa valitsee sen saman painon, niin myöhemmin se pienempi arpanumero punnituksessa nostaa ensin sen saman raudan. Eli se, mikä siinä puntarijärjestyksessä ja siellä aloituskierroksen se arpanumero on, niin se määrittää sitten myöhemmin myös sitä, että jos lastaat saman raudan kuin kaveri siinä kisatilanteessa tankoon, niin silloin sä joudut sitten nostamaan mahdollisesti sen ennen häntä. Tämä, että nostatko ennen vai jälkeen, niin asettaa sen jännityksen siihen kilpailutilanteeseen, eli silloinhan toinen saa ikään kuin aina katsoa, esimerkiksi jos puhutaan vaikkapa siitä viimeisestä maastavedosta, missä tämä usein tulee erityisesti kyseeseen, niin toinen saa katsoa, kun toinen yrittää sitä rautaa, ja sitten siellä on mahdollisuus vielä viime hetkellä korottaa sitä rautaa 2,5 kiloa tai kokeilla samaa rautaa, ja sillä tavalla sitten pystyy hyvinkin pienellä erotuksella tai samalla yhteistuloksella viemään niitä mitaleita toisen nenän edestä. Eli siinä mielessä tuo arpanumero kannattaa painaa mieleen ja tarkistaa se. Se ei oikeastaan Suomessa monella vielä kansallisessa kisassa merkitse hirveästi mitään, ja sitten esimerkiksi jos SM-kilpailussa kilpailee niin, että ei vielä tosiasiallisesti ole niin tiukkaa se kilpailu siinä omassa sarjassa, niin silloin se on saattanut mennä täysin ohi, mutta sitten kun kilpailu kovenee, ja etenkin tuolla arvokisoissa, niin monesti mitaleita jaetaan myös tasatuloksilla tai 2,5 kilon erolla, jolloin se arpanumero on semmoinen merkittävä taktinen muuttuja. Toki se urheilija harvoin sitten taas maajoukkuetilanteessa itse joutuu murehtimaan siitä siinä kilpailutilanteessa, vaan se on huoltajien ja maajoukkuehuoltajien tehtävä, mutta siitä on hyvä itsekin olla kartalla.
Sitten, mikäli kotona kisoja seuraavan oman valmentajan tai huoltajan tarvitsee olla jollain tavalla sinne kisapaikalle yhteydessä, niin maajoukkuehuollon toive on, että se tehtäisiin sen maajoukkuehuoltajan kautta, jolloin urheilija itse saa keskittyä siihen tekemiseen ja urheiluun siinä tilanteessa. Usein se urheilija on kuitenkin aika stressaantunut ja jännittynyt siinä tilanteessa ja keskittyy siihen omaan tekemiseen toivottavasti, niin siitä huolimatta, vaikka kyseessä olisikin se tuttu oma läheinen valmentaja tai huoltaja, jonka kanssa siellä asioita etänä spekuloidaan, niin se saattaa hieman hämmentää sitä peliä ja hankaloittaa sitä kommunikaatiota myös urheilijan ja maajoukkueen huollon välillä. Kilpailun aikana ne aikaraamit, jolloin päätöksiä tehdään, on myös hyvin lyhyet, ja sille toiminnalle on aika pienesti aikaa, etenkin silloin, jos vielä kilpaillaan keskenään niistä sijoituksista. Maajoukkueen huoltajilla on myös aika stressaava se tilanne. Siellä joudutaan esimerkiksi korotuksia tekemään aina siinä minuutin sisällä ja tekemään päätöksiä sen perusteella. Ja sitten jos vaikka etänä jonkinlaista konsultaatiota haetaan, niin siinä täytyy vielä huomioida, että monesti se live-striimi tulee useita kymmeniä sekuntia jäljessä sitä todellista ajankulua, jolloin on aika mahdoton käydä semmoista niin kuin kolmen ihmisen välistä viestinvaihtoa siinä live-tilanteessa. Tästä syystä olisi erittäin hyvä, jos sinulla on oma valmentaja tai joku huoltaja, kenen kanssa teette edeltäviä suunnitelmia sitä kilpailua varten. Mietitte aloitusrautoja, mietitte kisataktiikkaa, peilaatte näitä siihen, kuinka harjoitukset ja treenit on menneet, ja sitten tuutte sen kanssa ja esittelette maajoukkojen huollolle, ja muutamassa minuutissa kerkeä hieman käydä läpi sitä, että mitä odotuksia on, mitä tavoitteita on, minkälaisella suunnitelmalla. Maajoukkojen huollon kanssa voi siihen halutessaan vielä tehdä täsmennyksiä, ja sen jälkeen sitten maajoukkojen huolto on se, joka sitten vastaa siitä taktikoinnista ja urheilijan kanssa kommunikaatiosta siellä kisapaikalla ja kisatilanteessa. Tällöin me saadaan kaikki tarvittava tieto maajoukkueen huollolle sieltä omasta valmennuksesta ja huollosta, mutta sitten se kommunikaatio ja sen hankaluus ei myöskään häiritse sitä kilpailutilannetta ja siinä urheilutilanteessa pärjäämistä. Ehkä muutenkin näkisin, että urheilijalle on hyvä ajatus luopua siitä kännykästä sen urheilutilanteen ajaksi, muuten kuin ehkä sitten niin kuin musiikin, jos musiikkia haluaa kuunnella ja sen käyttämiseen, että unohtaa sen viestittelyn ja somessa olemisen sen kilpailun ajaksi, koska se varmastikin vie muuten sitä psyykkistä kapasiteettia pois siihen kilpailun keskittymisestä. Tässä vaiheessa kysyisin tuosta, että tuleeko matsilta esimerkiksi, tai sitten jos kaitsu on linjoilla, niin jonkinlaisia lisäyksiä näihin, mitä tässä oli listattuna, tai sitten jotain vielä muuta, mitä käytiin edeltä yhdestä läpi, mutta olisi tuosta tippunut pois, tai mitä nyt tuli tuoreeltaan mieleen? No joo, tämä hajusuolan ja ammoniakin käyttöhän on nyt aika yleistä, että oma mielipide se on, että jos sä sitä koko ajan nuuskit jopa reeneissä, niin silloinhan sä et siitä enää saa mitään ekstraa potkua sinne kisaan, että mä säästäisin sen sinne kahteen viimeiseen nostohon korkeintaan, jos ei jopa viimeiseen vaan, että ruvettukaan nuuskimaan. Ja lopettaisin aika lailla käyttämisen noissa reeneissä, että jos nyt joku ennätyssarja, mutta ei joka sarjahan, kun semmoistakin on tässä havaittu, että sitä tykätään nuuskia joka sarjahan, niin siitä häviää se idea sitten kokonaan minun mielestä. Niin, varmasti lähtökohtaisesti sen voisi niin kuin jonkun minkä tahansa muun tuommoisen työkalun tai menetelmän sit siinä kisatilanteessa nähdä tämmöisenä erikoiskeinona,
mistä saa sitten jonkun pienen lisäboostin siinä H-hetkellä, niin sitten tietysti voisi tosiaan kyseenalaistaa, että jos siihen turruttaa ja totuttaa itsensä edeltä joka harjoituksessa, niin toimiiko se sitten enää tämmöisenä tehokeinona tai erikoiskeinona? Ei, se on sitten, se on semmoista normireeniä ja kisahan tarvii aina jonkun semmoisen ekstra latauksen tai tämmöisen boostin, niin se ei sitten enää toimi, jos et sä rupia juomaan tai syömään sitä. Kyllä. Tuliko jotain muuta mieleen? Joo. Mennään sitten loppuun vielä yleisökommentteihin ja kysymyksiin tuolla myöhemmin. No, joo. Siihen sosiaaliseen mediaan, niin jos sä nyt itse jotain sinne haluat laittaa, niin laita niitä epäonnistuneita nostoja mieluummin kuin mitä enkkanostoja. Niin turha sinne on antaa vastustajalle informaatiota, että missä kunnossa sä oot. Tämä on kai sun vinkki ollut, että joo, turha sitä antaa etukäteen tietoa. Ja sitten, että mielellään siellä kisassa nostetaan ne isoimmat rauhat, ei reeneissä. Silloinhan taas minun mielestä, tämä on taas minun mielestä, että jos sä reeneissä nostat enemmän mitä kuin kisoissa, niin silloin se ei ole aivan putkemmin. Ja toki siinä varmasti on vähän harjoitusfilosofisia eroja, mutta itse koen, että herkästi tietysti käy niin, että taskut vähän tyhjenee sitten harjoituksissa jo, ja sitten joo, ei saa enää louhittua sitten sieltä parasta mahdollista nousua sinne kilpailutilanteeseen, mutta tietysti tyylejä on hieman erilaisia, että millä tavalla sitä kukin tykkää sitten toteuttaa. Tuo hajusjuolla lisä oli hyvä lisä, ja sitten ehkä niin kuin muutenkin siis se hajusuola nyt on semmoinen trendikäs apuväline ollut nyt viime sen vuoden ja kahden aikana, mutta varmaan koskee tietysti yhtä lailla niin kuin kaikkia muitakin vastaavia. Joo, ja nämä olivat sitten minun mielipiteet. Ne ei ole. Meillä jokaisella on se oma mielipide, mutta minä näkisin näin. Kyllä. Hyvä. Siirrytään sitten, mä laitan tallennuksen pois päältä tuosta ja siirrytään sitten vielä yleisökysymyksiin.